Me Nokikaverilla lähdimme uudistamaan nuohousalaa. Rakensimme toiminnastamme tehokkaan, nykyaikaisen ja ympäristöystävällisen. Kun asiakaspalvelumme keskittyy palvelemaan asiakkaita, nuohoojamme saavat keskittyä nuohoukseen. Tavoitteenamme on, että koti on nuohouksen jälkeen vähintään yhtä siisti kuin sinne saapuessamme. Nokikaveri-hoitosopimus pitää puolestasi huolen siitä, että hormisi pysyy puhtaana ja turvallisena vuoden ajasta riippumatta. Sinä voit keskittyä mukavampiin asioihin.